guess it's all messed up. So tää hippi, mutta tota noin niin... Mä mietin vaan, että pitäisikö sinne Gendeen mennä. Kyllä se mulle kelpaa. Sata valovuotta, hetki mennä hyppiässä. Joo. Vaikuttaaks toi reserv... niinku niitten ringien... Täällä on common reserve, se ei mitä. Joo, kyllä se vaikuttaa siihen. Lähdekö mä menee sinne? Joo, voit se lähteä menemään. Mä oon tästä ihan pyyttäminen. Heat sink deployed. Vittu, täällä ei oo mitään muuta kuin vittu hyvis pyyttäminen. Vittu, mitä paska näistä. Harmi combat zoneelta ei saa enää mitään. Eikö niistä saa warbondseja kautta? Täh? Eikö niistä jotain warbondseja saa? Joo, mut niistä ei saa bondia. Niin. Pablo de Orange. Oot sä mättänyt ne meritet itelläsi? Mitä? Oot sä meritet tehnyt jo? Joo, mä tohon rank 3. Jos jaksat, niin rank 4 voit käydä hakemaan. Vois käydä hakemaan. Mihin mennään? Tota... Älä liiku sit sieltä, mä muistuksen tämmöistä olisi siellä suunnallaan. Eli, mä lähden tulee sit sinne. Onko se Amutsko mikäli? Joo, just se. Joo, se on tässä vielä. Joo. Mä palautan nää bondit vaan ja sit lähden sinne. Tuleeko Tolbert meidän kanssa? Mitä? Vittu, tuosta ei saa mitään selvää, kun yrittää puhua hiljaa nopeasti. Tappelee Wingia vastaan. Aa. Hirveen epäselvä mikki sen. Onko sulla pitkä matka täällä? Mietin, jos mä käyn nyt diskaamassa. Joo, käyn diskaamassa. No, mä hyppään sinne, jos mä diskon, että on menuja. Joo. Mene sinne asemalla vaikka jos kerran. Joo. Mäkin kuitenkin menen sinne asemalla käymään. Mulla oli sinne jopa bounty, että joku varmasti mulla kuolee tässä maamu. Mitä vissi vaihtaa aseistusta vaan ennen kuin menee sinne. En näe meidän vittu full gimbalet sinne. Pitäisikö munkin laittaa joku? Pitäisikö... Vittu kun ei riitä virta biimeihin. Ei, pistä pulsat siihen. Tai sit pistä yksi biime ja yksi haulikko, jos haluat sellaset PvP. Se, se on kuulemma toimii ulkorolla vittu hyvä. Jaksaako tää pulsuttaa piimiä, kun ajatellaan sädettä? No yhtä, varmaankin.
Mun sit se haulikko on se toinen. Kyllä se ehkä. En tiedä. En oo koittu. Tää ainakin yks... Oliko se pastari? Se joutuu ihan kusee vittu Vultureen vastaan. Kyllä oli haulikko ja yks biimi. Mulla ei oo mitään noita silselleekään nytten mukaan. Joo. No sitten vaan karpoista läpi vetää. Tällä ei paljon karkuun lähde, voi sitä yrittää. No, mä vaan yrittää viivyttää sille. Fittaan tän sitten tota... Warden... Oho, nyt meni väärinpäin kyllä. Frameshift drive charging. Four, three, two.